Iversenin Janne, varastopäällikkö Kaukokiidolla. Palosen Aki, varastopäällikkönä Kaukokiidolla. Kaukokiido meillä muuten tekee lähinnä kumipyörillä töitä. Kaukokiidolla kuljetetaan tavaraa ja sen lisäksi hoidetaan varastologistiikkaa. Me ollaan Wolfworksin kanssa tehty yhteistyötä nyt noin vuoden verran, mutta sieltä tuttujen henkilöiden kanssa pidemmän jo aikaa ja se on aina toiminut erittäin hyvin. Wolf toimittaa meille vaihtuvaan volyymiin henkilöstöresurssia ja auttaa meitä rekrytoinnissa. Eli me tarvitaan meidän vaihteleviin volyymeihin henkilöitä. Wolfworks sitten perkaa meille valmiiksi kandidaatit ja otetaan sitten käyttöön. Wolfworksin kanssa yhteistyö on erittäin mukavaa. Se ei tunnu työltä. Me saadaan hyviä tekijöitä meidän tarpeisiin. Asiat hoituu yhdellä puhelinsoitolla. Haluaisin kiittää Wolfworksia siitä, että mun työni on paljon helpompaa. Yhteistyö Wolfin kanssa tuo lisäarvoa meille siinä, että saamme helposti tarvittavan henkilöstöresurssin sekä kiireisessä tilanteessa pystymme luottamaan Wolfin rekrytointiin. Minun ei tarvitse ruveta niitä henkilöitä meille perkaamaan, vaan me tiedetään, että me saadaan taattua laatua meille töihin. Mä suosittelisin yhteistyötä Wolfworksin kanssa kaikille, joilla on tarpeita niin volyymivaihteluiden tai rekrytoinnin kannalta. Tulevaisuuden yhteistyö Wolfworksin kanssa näyttää erittäin lupaavalta ja todennäköisesti kasvavalta.